Moi, sun... Niin, sä oot homoisempi, niin. Joo, Seppo Virtanen. No Seppo Virtanen. Vittu sinun voida vittu vähänkin vettä, mä kirveä lyön kylkeen, vittu se ei vielä enää ikinä täältä. Baby, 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 baby. Kunhan kuuntelen Justin Bieber, vittu tää on hyvän näköinen tyttö. On taakin poika haaste. Baby, baby, baby. Lähti kyllä mutelle. Baby, baby. Mä voisin ladata ton biisin, kuunnella koko huomisen päivän vaan tota paskaa, ja jos mä laulan illalla ihan puhtaasti 100% paskaa. Tokki lähetti pitture vittu, minkähän se lähetti vittu? Vittu sulla on rumala naama, tommosia vittu. Vittu. Ketkä vittu toi rumala läski perseen vittu tästä parsista? Vittu mä sain sitä saumuja vittu. Siis vittu sä oot rumala homo! Mä otan käpillä tuosta kuvalla tää jälkeen vittu. Viiksetille. No voitte käydä ihan vaan Facebookista katsoa, niin menee helpommin. Vittu senkin.